Joo, jos tänään keskiviikon päivän kunniaksi lähtis Hyvinkäällä pyörähtämään katsomassa, mitä sitä tullut osettua messulla ja vähän miettiä, että mitä kaikkea tää autonkaan olisi seuraansa oikein vielä, kun meillä on täällä, vielä on kimppailinkaan vähän opeteta. Meillä on akut mukana, että voitais noin viiä melkein. Että ne on osannut nyt sinne, mutta joo, ei kai siinä. Hän tarttu messulta kaikenlaista pientä palikkaa. Takaopihan meillä tulee massiivinen koksut. Ja sitten mallihan nämä on kuule tätä ja sitähän meillä tulee konttiin niinku. Tässä paketissahan oliko neljä kappaletta valoja. Ja sitten tuo ohjaanpurkki, että näitä tullaan niinku yhteensä 8 kappaletta, että ideana on varmaan, että itse kontin lukkoon tulisi 4 kappaletta. Ja sitten johonkin kohtaan tulisi niinku näyttämään esimerkiksi supparikoteloja sivuille tai jonnekin reunoille niinku loput. No eipähän siinä. Sittenhän meillä on niinku virtapuolelle on 2 kappaletta 75 littareita, jos oikein muistan. Ja sittenhän meillä on kaiken ruunu ja kirsikkana despi. Uusi Poneksi lähtee helvettiin. Shotmuksia tulee, että mutta tää remote on niinku kaikista parhaan osuus niinku itessä, sillä tämähän istattaa täydellisesti sinne OM-soittimen alle näin paikalleen ja on porvarin mallin vehetetään. Ainakin parempi kuin Poneksi, mutta sitten itse Despit-tynkänä heitetään näitä hiivattiin tässä kuule. No niin. Aletaan katsomaan mitä meillä täältä löytyy. Herkkujen herkkua kuule. Tääkin tulostettu kyllä aikapäiviä sitten kuule, mutta pääsee nyt vasta niinku käsittelemään. Miten tää nyt tullookin? Siellä on. Perkkele. Pitkään kotikunnilla elänyt sinne menee kuule. Mutta joo. Meillähän on 12 kappaletta lähtöjä sieltä. Kaikkihan ei tule käyttöön todellakaan. On tulossa auksipuolta ja niin edespäin. Tuonne saisi niinku USB-tikkua ja tarkena halokin paljon. Sitten on remotea ja optikaa lisäs. Eikö on remote? Jaa, nyt on Eetu ihan pihalla, mutta joo. Siitä saisi tommosta ja sitten täällä on niinku kaikki herkkupinnit ja on mavuulla. Jos Despi paremmassa mennä tässä, no jokuhan se sillä on riimiltä, mutta joo, täältähän myös saadaan sitten lähtöä kivasti, niin kuin esimerkiksi A-pilareille, diseille, saadaan sitten luodeille ajettua enemmän tehoa. Ja sitten takakoksut varmaan ajetaan tuossa kanavassa. Että semmoista. Kyllähän meillä jonkunlaista kivaa pientä tulee täältä paikalle ja sitten lähtee ihan kunnon kamppeilla kilpailemaan. Että kyllä täpä yhden Poneksin brossun pieksi ihan mennen tuolla pelkällä remotella, sillä Poneksin remotehan on semmonen helvetinmoinen halako, missä ei ole niinku mitään järkeä. Sitä ensimmäisenä, et niinku saa kunnolla paikalle ja se on vähän köykäinen ja hidas ja niin, omat ongelmat ei vaan sovellu tuohon omaan käyttötarkoitukseen. Että eipä siinä. Mutta joo. Ja sitten yksi eräs pervo-asia vielä tulee autoon, missä varmaan tullut puhetta olemaan vielä tällä lipillä. Toivottavasti. Saa nähdä. Jos muuta. Niin. Virtapuolelle 2 kappaletta littareita.
Joo, erotusreille tietenkin kun keulassa on AGM ja mitäs muuta. Että kyllähän se siitä lähtee. Jos vielä katsoo melkein tätä pakettia, mitä tää pitää sisällään. Tuleetko näet sitä? Onhan meillä kaikenlaista. Pitää katsoa niinku, mitä meillä on täällä. Eihän tää oo kuin tämmönen valokikkare, että sinänsä ihan jännä ja joot on tossa ja tääkin niinku ulkokäyttöön sopii, kun tonne pantuu tässä kuumaliimaa niinku ihan perkeleesti tai sikakyöstiin, että voisi toimia ulkokäytössä. Mutta joo, näitä tullaan sitten peräkonttiin niinku ihan julmatusta. Tää ei pääse siinä. Katsellaan sitten seuraavaksi, mitä sitä keksitään. Oi. Se on päivän kohokohta vittu motonettiin kuule Mersun kyyvissä kuule. On se vaan nätti. Ja mettäläisputket. Saa nähdä milloin itelle tulee oikein tää villitys, että lähtee nää ääriputket golfiin ja en tiedä olisiko astialla auttaa sitten. Ehkä. Oossa ne härskit. Joka nurkkaan. On se. Mutta joo, onhan tää päänvalossa ihan erilainen tää sisustan kun näkee nyt. Mitä ihan ACS se nähnyt sillä pimeässä kamerassa, mutta joo. Tuolla kitaralla sitä ei oo varmaan monta viristä soitettu sinne. Eihän meillä ole kieliäkään siellä. Mutta joo. Eikö motonettiin seuraavaksi. Näin kaiken päättäisi pitää vielä sanoa, että tähänkin on tulossa niin pervoja asioita, että ei moni jähtisi tekemättä, että se on semmoista, kun tänne eksyy, etenkin kun yhden herran puheisiin alkaa, mutta joo. Eiköhän sitä ollut tässä tarpeessa tällä kertaa ja toukokuussa sitten seuraavan kerran vähän enemmän matskun puolella. Jos ei sitten välissä ala tulemaan jotakin muuta videoahentynkästä niinpä, mutta joo. Ei kai siinä, näihin kuvia näihin tunnelmiin.